Isä, niin kuin sinun sanasi sanoi, ilman sinua emme voi mitään tehdä. Tämä ei ole meille mikään teoria eikä oppi, vaan se on todellisuutta meille siinä koulussa se, että ilman sinua me emme voi mitään tehdä. Mutta sinussa me kaiken voimme sinussa, joka meitä vahvistaa. Ja meidän perustamme on Jeesuan Messian veri ja Pyhän Hengen apu. Ja meidän ei tarvitse edes tietää, millä tavalla sinä meitä autat. Sinä aina annat meille sen puron, josta me saadaan juoda tien varrella. Ja sen kautta me saadaan kohottaa päämme niin kuin Messias psalmissa. Ja nyt me rukoillaan, että jotain avaisit meille sanasta meitä vahvistamaan. Meidän henkeämme vahvistamaan, että me saisimme olla vahvoja hengessä. Meidän tulee olla itsessämme, omissa mielipiteissämme heikkoja, omaan itsemme nähden, mutta hengessä me halutaan olla vahvoja. Tarkoittaa sitä, että se meidän yhteys sinumme on niin armon ja ristin ja veren pohjalta, että meidän henkemme on vahvistettu. Vahvista meitä tämän ikuisen sanan kautta niissä muurinaukoissa, joissa olet meidät kutsunut olemaan. Ja kiitos, että rakennat oman seurakuntasi ja temppelisi asumuksesi kaikkia alueita. Rakennat sen kaikkein pyhintä. Niitä ihmisiä, joille on tämä pappeus kaikkein tärkein asia. Niitä ihmisiä myös, joille on sodankäynti, niin kuin heidän kutsumus, että pidetään tätä sanaa niin terävänä kuin mahdollista tässä hengellisessä sodankäynnissä. Mutta kiitos myös, että siinä on sitä kutsuvaa osuutta, sitä esipihaa osuutta, sitä, jossa kutsutaan, että meistä tulisi niin kuin uuden Jerusalemin portteja, jotka on auki joka ilman suuntiin, että semmoisia läpinäkyviä, että meillä on semmoinen kutsuva tehtävä. Meidän elämä on semmoinen, joka herättää sitä kysymystä, niin kuin Kefas Pietari sanoi, että ihmiset kysyisivät, mikä on sen toivon syy teidän elämässä, miksi teillä on jotain erilaista. Anna meidän olla tällaisia kutsuvia myöskin, tällaisia portteja. Rakenna huoneesi kaikki nämä alueet tänäkin päivänä. Se esipiha-alue, se pyhäkkö ja kaikkein pyhin. Sinä asetat ihmisiä eri toimiin, sellaisia myöskin, jolloin se Herran odottamisen tehtävä kaikkein tärkein. Odottaa Herraa ja sieltä käsin me vaihdetaan uuteen voimaan. Anna niitä näkymiä, jotka vaan tulee sinulta ja sinun edestäsi. Ja sitten annat myöskin hengessäsi sitä sanan taakkaa, että se ei ole vain sana, joka tulee meitä kohti, vaan joka laskeutuu meidän yllemme. Tästä kiitetään sinua Jeesuan nimessä. Amen. Ennen kuin menemme tähän psalmiin 110, me katsotaan vähän sitä, niin sanoisin vielä yhden asian tästä aramean uudesta testamentista. Mitä tulee tähän hebrealaiseen tutkimukseen, kun tutkitaan sanaa hebrealaisista juurista, se on äärettömän kallis. Ja olen päiväkausia tai pitkien aikojen aikana usein miettinyt sitä ja murehtinut sitä, että aramean aarre on jäänyt niin vähälle huomiolle tässä hebrealaisten juurten tutkimuksessa. Ja käytän vain yhtä pientä esimerkkiä tästä. Ennen kuin mennään tähän psalmiin 110 ihan lyhykäisesti. Me halutaan olla nyt samassa hengessä kuin se rukouskonferenssi, joka on nyt Jerusalemissa. Täällä on rukouskonferenssi viikon kestävä ja me ollaan samassa hengessä, samassa rukouksen hengessä kuin tämä konferenssi. Pidämme esirukouksessa maata, kansaa, sen
armeijaa, pyydetään johdatusta, heräämistä ja ennen kaikkea siunausta niille, jotka ovat jo Messiaan löytäneet. Nyt Luukkaan evankeliumissa, kun on tämä sana, että Jumalan sana, Sakaria meni erämaahan, Sakarian poika, Johannes meni erämaahan. Ja tavallisissa testamenteissa sanotaan, että Herran sana tuli hänelle erämaassa, sitten kun hän oli siellä ollut jo 30 ikävuoteen asti. Herran sana tuli hänelle erämaassa. Aramea sanoo sen eri tavalla. Ja aramea on niin tarkkaa, kun avain pantas oveen. Niillä avaimilla avautuu, kuulkaa, monet lukot, jotka on jäänyt ymmärtämättä. Ja siellä sanotaan, että Jumalan sana tuli Johanneksen ylle. Ei Johannekselle, vaan Johanneksen ylle tuli Jumalan sana. Hänen päälleen se tuli niin kuin hengen painona. Ja silloin kun tämä sanan paino Johanneksen päälle tuli Herran sana. Siinä on valtavan iso ero, kun jo se sana tulee meitä kohti. Tai se tulee sitten Herran taakkana. Siinä on paljon samanlaista, mutta se ei ole sama. Tällaista siunaavaa sanaa tulee meille usein. Nyt se kosketti se sana. Nyt se puhui. Se avasi näitä sydämen lukkoja. Ai nyt sain nähdä Jumalan armoa taas minä suurissa tarpeessani. Ja näinhän se on. Näinhän se on. Mutta kun se sana tuli Johanneksen ylle, silloin siihen tuli se hengen paino. Ja tätä varten usein se tarkkuus, mikä meillä pitäisi olla, kun käännetään Jumalan sana, kun puhutaan sanan taakasta, ja usein se sanan taakka, masaa, se taakka, on käännetty sanalla ennustus. Mutta se taakka pitäisi olla siinä muodossa, kun se on tänne kirjoitettu. Sanan taakka. Se ei ole raskas taakka meille itsellemme, mutta se on se taakka, jossa on se voima. Ja siinä on se tuntuma, että nyt Jumala antoi sanan. Ja tämä sana täytyy saada läpi. Se on se myös se rukoustaakka. Mikään ei lähde maailmassa eteenpäin. Ilman taakkaa. Ja taakkaa ei saada kuin Jumalan puhuttelussa. Se tulee Jumalan puhuttelussa. Ruotsin ja Suomen alueella oli se. Niin, Frank Manks. Sillä oli semmoinen kirja kerran kuin puhuttelussa. Tämä on juuri sitä. Että saamme olla Jumalan puhuttelussa. Ja siitä puhuttelusta tulee se taakka. Siitä tulee se taakka. Ja se ei ole opetusta, vaikka se sisältää opetusta. Se ei ole pelkkää saarnaa, vaikka se sisältää saarnaa. Siinä taakassa on mukana se, missä on Jumalan arkki, missä on Jumalan läsnäolo. Nyt muutamalla sanalla, psalmista 110 ja... Eilen illalla oli se ensimmäinen puhe rukouskonferenssissa psalmista 110, ja se oli hyvä puhe. Siinä oli siitä Messiaan kärsimyksestä, ja kuinka hänen kärsimyksensä tuloksena hän sai kaiken, ja sitten kun maailma nousee tätä Messiasta vastaan, joka niin paljon kärsi, joka kaiken sovitti, niin silloin Isä Jumala ei enää sitä siedä. Tämä ei ole nyt tarkasti sanottu, mutta se miten se henki minulle antoi sitä itselleni. Isä Jumala nousee silloin poikaansa puolustamaan, kun maailma nousee häntä vastaan ja tätä kansaa puolustamaan, jota vastaan maailma nyt nousee.
Nyt katsotaan muutamia asioita täältä. Muutamia asioita tässä psalmissa 110. Se alkaa siitä, että Herra sanoi minun Herralleni, eli Adonai Jahve, Herra itse, sanoi Messiaalle, joka on Daavidin Herra. Tämä on isän ja pojan välistä keskustelua. Ja tässä on juuri se, kun Messias on kaiken tehnyt. Hän on kaiken tehnyt. Niin kuin Jesajan kirjassa Herra sanoi, että Israel on minun viiniterhani, se luvussa 5. Mitä vielä voisin tehdä? Olisiko vielä jotain on tehnyt teidän hyväksenne? Ei ole enää mitään. Messias on kaiken tehnyt. Ja niin kuin eilen illan puhuja sanoi, joi siitä Jumalan tuomion maljasta sen viimeisenkin pisara, joka olisi pitänyt meitä kohdata. Ja kaikki synnit on pahoja, erittäin pahoja. Kaikki synnit murehduttaa Jumala, mutta ei ole sellaista syntiä, joka olisi niin paha kuin Messiaan hylkääminen. Se on niin röyhkeä. Ja sitten kun tämä meidän valtava, kaunis Messias, joka kaikki täytti, joka on isän peilikuva meille. Nyt isällä on tämä sanoma Adonailla, istu minun oikealle puolelleni, istu. Nyt saat sen pappistehtävän, joka tehdään istuvaltaan, istuen suomen kielellä, joka tehdään istuen. Saat tämän pappin palveluksen. Kaikki on täytetty. Nyt istu minun oikealla puolellani. Tämä on se isän ja pojan välinen rakkaussuhde. Isä, poika. Kukaan ihminen ei tajua, miten paljon Messias kärsi. Vain isä tietää sen. Tästä on semmoinen pieni peilikuva tässä uhrissa, minkä nimi on ruokauhri. Ruokauhrista kukaan pappi ei saa syödä edes yhtä haarukallista lihaa. Sitä ei saa kuin nahan. Se täytyy viipaloida ja polttaa täysin. Se on kuva siitä kokonaisuudesta, millä Messias uhrasi itsensä. Silloin kun meiltä puuttuu halukkuutta, kun meiltä puuttuu voimaa, niin me pannaan niin kuin kätemme sen polttouhrin päälle, niin kuin Israelin pappi pani sitä uhratessa. Se halukkuus tulee tästä polttouhrista, kun meillä ei ole itsellämme mitään voimaa, mitään kykyä, ei jaksa. Se jaksaminen tulee tästä kokonaispolttouhrista, niin kuin syntiuhri käsitteli syntikysymyksen ja vikauhri käsitteli ne lankeemukset. Nyt nämä on isä Adonai, joka nämä uhriasiat asetti. Hän ymmärtää ne ja hän ymmärtää sen Messiaan uhrin syvyyden. Ja nyt tuli se aika, kun Messias on tämän puolen tehnyt. Istu, shev limni, istu oikealle puolellani. Nyt tulee sen isän ja pojan välisen rakkauden suhteen uusi vaihe. Se on ollut valtava, se on ollut katkeamaton, mutta se tavallaan katkesi niin kuin kokemuksessa. Ei ikuisuustasolla, mutta se katkesi tässä kokemuksessa. Isän piti kääntää kasvansa poikaa vasten. Ja nyt tämä pappeus tulee pojalle. Istu minun oikealle puolelleni. Tästä hetkestä eteenpäin mikään ei saa sinun lepoasi häiritä. Sinä olet kaiken tehnyt oikein. Minä panen sinun vihollisesi
sinun jalkojesi astin laudaksi. Nyt isä sanoo, minä panen sinun vihollisesi sinun jalkojesi astin laudaksi. Nyt tässä onkin painava sana. Tässä on painava sana. Tuolla Englannissa oli jotain lähes sata vuotta sitten eräs saarnaaja. Ei kun missä Amerikassa se oli, nyt en muista enää näitä saarnaajia. Mutta hän sanoi näin mainiolla tavalla, että en ole sitä paremmin kuullut. Hän sanoi sen näin, että Jumala osoittaa rakkautensa ihmistä kohtaan siinä, että hän antoi ainokaisen poikansa. Mutta Jumala osoittaa rakkautensa poikaansa kohtaan siinä, että hän tuomitsee maailman, joka hylkää hänen poikansa. Toistan tämän toisen kohdan, koska tästä ei paljon puhuta. Isä osoittaa rakkautensa poikaansa kohtaan siinä, että hän tuomitsee maailman, joka hylkää hänen poikansa. Hän rakastaa ihmistä, mutta hän rakastaa poikaansa. Tästä ei paljon puhuta, kuinka paljon hän rakastaa poikaansa. Nyt me ollaan tässä vaiheessa, jossa tätä valtavaa astinlautaa on nyt kehitetty. Nyt tästä astinlauta-asiasta ei paljon kyllä olla puhuttu. Ja nyt tämä astinlauta, mikä on hebrean kielellä sana hadom, tämä on kuudessa kohtaa vanhan liiton kirjoituksia. Ja nyt me mennään ihan lyhyesti katsomaan näitä, koska tämä on tärkeää ymmärtää, tämä astinlauta. Ja tässä psalmissa 110 on nämä kaksi asiaa, missä Jumala niin kuin kohtaa maailman, on tämä astinlauta, jossa hän tulee alas, ja sitten on tämä mate, eli sauva, jossa sauva iskee maahan. Ja näissä kahdessa asiassa Jumala kohtaa niin kuin maan. Katsotaan tätä astinlautaa. Ensimmäinen mainita sitä on ensimmäinen aikakirja, luku 28 ja jae 2. Ja tässä tämä vanha kuningas David, kun hän esittelee nyt tulevan kuninkaan Salomonin, niin hän sanoo tällä tavalla. Kuningas David nousi seisomaan ja sanoi, tämä vanha, kokenut, paljon kärsinyt kuningas, jolla oli painavaa sanottavaa, kuulkaa minua, veljeni ja kansani. Minä olin aikonut rakentaa huoneen asunnon Herran liiton arkin leposiaksi ja meidän Jumalamme jalkojen astin laudaksi ja olin valmistanut rakentamaan. Tämä ei kuitenkaan jäänyt hänelle tehtäväksi. Nyt tässä on ensimmäinen ilmestys siitä, mikä on astinlauta. Tämä astinlauta on Jumalan huone, jossa on Jumalan arkki. Ja siinä Jumala tulee alas, ilmestyy ja jää siihen asumaan. Tämä on se kuva. Toinen kohta tästä astinlaudasta on psalmissa 99. Ja jae 5. Ja se täytyy ymmärtää, että se on yhteydessä tähän jakeeseen 2. Psalmi 99 ja 2. Suuri on Herra Sionissa. Hän on korkea yli kaikkien kansojen. Ja jae 5. Ylistäkää Adonaita Herraa meidän Jumalamme. Kumartukaa hänen jalkainsa astinlaudan eteen. Herra on pyhä. Se, missä on astinlauta Jumalalle, se on paikka, missä on Jumalan arkki, Jumalan asumus,
tai se on se paikka, jossa hän ilmestyy, ja se on se paikka, jos me kumarramme ja palvomme häntä. Aamen. Kun puhutaan astinlaudasta, silloin on hänen jalastansa kysymys. Se ensimmäinen profetia siellä Mooseksen kirjan alussa on, että häneltä tämä kantapää tullaan lävistämään. Messialta on lävistetty kantapää ristillä. Ja kun hän tulee alas ottamaan hallituksen, hän tulee ottamaan sen lävistetyllä kantapäällä. Ymmärretäänkö me tämä asia? Vaikka hänellä on kirkastettu ruumis, hänellä on lävistetty kantapää. Hänellä on lävistetty kantapää, jolla hän astuu alas. Tämä on se Messiaan astinlauta. Mutta Jumalan astinlauta yleensä ottaen on tämä Herran asumus. Ja sitten tulee se, ei mennäkään vielä siihen Messiaan astinlautaan, joka on psalmista 110. Katsotaan nämä muut. Psalmista 32. Ja 7. Täällä on tämmöinen astinlauta kuin jae 7. Menkäämme hänen asumukseensa. Aamen. Tämä on juuri se joko Herran ilmestysmaja tai temppeli. Kumartakaamme hänen jalkainsa astinlaudan eteen. Ja siellä on se, niin kuin seuraava jae sanoo, hänen väkevyytensä arkku. Se on siellä. Psalmi 160, anteeksi, Jesaja 66 ja 1. Siellä ei puhutakaan enää aikaisemmasta lastinlaudasta, vaan siellä puhutaan tulevasta 1000-vuotisen valtakunnan astinlaudasta, kun Herran kirkkaus ei täytä vaan tätä yhtä temppeliä, vaan Herran kirkkaus ympäröi ja täyttää koko maan piirin, joka leviää täältä. Ja tässä näyssä Herra, joka täyttää kaiken, sanoo Jesaja. Jesaja on hyvä ystävä psalmistan kanssa. Siksi sekoinen. Okei. Jesaja 66.1. Näin sanoo Herra, taivas on minun valtaistuimeni ja maa on minun jalkojeni astinlauta. Koko maa, missä olisi se huone, jonka te minulle rakennatte, koko maa on minun jalkojeni astinlauta. Tänä päivänä kaiken maailman paholaisen palvelusmuodot yrittää ottaa tätä maata pois olemasta Jumalan astinlauta. Vihollinen yrittää ottaa Jumalan käskyjen pyhyyden pois tästä maasta, että tämä maa, Israelin maa, Jumalan astinlaudan keskuksena, temppelin keskuksena, pilattaisiin niin, että Jumala ei tänne ikinä tulisi ja tekisi tästä itsellensä astinlautaa. Mutta se ei tule menemään tällä tavalla. Tämä on astinlauta. Valitusvirsissä tämä Eha valitusvirret, luku 2 ja 1, täällä on vielä yksi maininta astinlaudasta, ja tämä on semmoisella kuvakielellä. Silloin kun on ihminen on suuressa tuskassa, vaivassa, tämän paineen alla, kun tämä paine, Jumalan taakan, sanan, paine, hengen paine tulee hänen yllensä, hän puhuu kuvakieltä. Tästä on Jobin kirja on täynnä tätä kuvakieltä, jossa kärsivä ihminen puhuu niin korkeata hebreaa, että sitä ei ymmärretä yliopistoissakaan. Samoin tämä valitusvirret on niin ihmeellisellä tavalla kirjoitettu tällaisina kuvina, tällä tavalla. Ja täällä toisen luvun ensimmäisessä jakeessa, kuinka onkaan Herra vihassaan pilvillä peittänyt tytär Sionin. Täällä on niin synkät pilvet Sionin yllä niin kuin tänä päivänä. Hän heitti taivaasta maahan
Israelin kunnian, eikä muistanut jalkainsa astin lautaa vihansa päivänä. Mistä hän puhuu jalkansa astin laudasta, nyt se on matalana, Sionin vuoresta ja temppelistä. Kun temppeli pantiin matalaksi, tämä on koodikieltä, tämä on sitä hengenkieltä, Jumalan astin lauta meni matalaksi. Tätä Jeremia valittaa. Mutta ystävät, tässä on voitokas sanoma. Vaikka kaikki meni matalaksi, Messias voitti. Aramean kielessä hän oli siellä temppelissä silloin ollessaan nuorena, ja nämä vanhemmat, äiti ja tämä virallinen isä, joka ei ollut hänen todellinen isänsä, etsi häntä, Josef ja Mirjam. Mitä sinä täällä teet? Me ollaan etsitty sinua. Hän sanoo näin, että ettekö tiedä, että minun pitää olla Jumalan huone kirjaimellisesti. Jos ei siellä yhtään lisää, vaan kääntää sen sanan tarkasti. Hän sanoo, minun pitää olla Jumalan huone. Se on näin aramean kielessä. Ystävät, jos kaikki muut Jumalan huoneet on hävitetty, kaikki ohjelmat meni pilalle, Messias onnistui. Hän onnistui kaikessa. Ja kun hän onnistui pappeudessa, hän onnistui Jumalan huoneena. Hän sanoi, että hävittäkää tämä temppeli. 3 päivässä minä nostatan sen ylös. Ja hän nousi Jumalan huoneena. Hän on se elävä huone, elävä kivi, josta kaikki mehu, elävät kivet saadaan elämä vain häneltä ja hänen kauttansa. Hän onnistui. Ja nyt kun on tällainen tilanne, että hän onnistui, niin silloin tapahtuu näin, mikä on psalmissa 110. Nyt ei ole kysymyksestä ensimmäisen liiton aikana temppelistä Jumalan pyhyyden astinlautana, vaan nyt on kysymyksessä se, mikä on Messiaan astinlauta. Mä olin tänään Ramilevin kaupassa, kävin hakemassa vettä ja hedelmiä. Ja yksi mies siinä ihmetteli, että kun ei palvelus vei niin kauan aikaa, että sanoi, että Messias tulee ennen kuin tämä palvelus. Se puhuu vähän niin kuin leikillään Messian tulosta, että Messias ei taida tulla. Ja minä sanoin, että Messias tulee. Se sanoi, no Messias tulee sit vasta, kun ihmiset on rehellisiä. Minä sanoin hänelle, rehellisiä tai ei. Messias tulee, koska se ortodoksi juutalainen ajatus, joka joillakin on, maailma täytyy olla niin hyvä ennen kuin Messias tulee. Ei tarvita kuin semmoinen pieni esikoisjoukko, jotka sanoo, Baruch haba b'shem Adonai, ja sitten juutalaiskansa nousee sanomaan sen, mikä on Messiaan astinlauta? Se ei ole se, että koko kansa on pyhiä ja koko maailma huutaa halleluja. Ei. Messiaan astinlauta on tämä. Psalmi 110:1. Tässä on se hyvä uutinen. Istu minun oikealle puolelleni, kunnes minä panen sinun vihollisesi, sinun jalkojesi astinlaudaksi. Tässä isä puhuu nyt pojalle. Näistä vihollisista tulee Messiaan astinlauta. Jumala käyttää tätä vihaa, jota nyt kehitetään, Israelia vastaan, Messiasta vastaan. Psalmi 2 näyttää selkeästi, ne on yhtä ja samaa vihaa. Herraa ja hänen kansansa vastaan kehitetty viha, se on yhtä ja sama. Herra ojentaa sinun valtasi valtikan Sionista. Ja tämä valtikka-asema tee, eli sauva. Tämä hebrean sana sauva, mattee, on sama kuin matta, eli alas, se joka iskee maahan.
Herralla on astinlauva ja lauta ja Herralla on sauva, joka tulee maahan. Ja hänen hallituksensa sauva tulee hänen valtikastansa, joka tulee Sionista. Mutta sitten tulee tämmöinen sana, joka on outo. Ei tätä psalmia voida kovin pitkälti yhdessä illassa käsitellä. Tässä on liikaa. Mutta hallitse vihollistesi keskellä. Yleensähän se on näin, että hallitse, voita viholliset. Lyö vihollisia päähän. Voita viholliset ja heitä ne ulos. Tällaisethan oli ne säännöt. Silloin Israelille, kun tulee maahan, niin kaikki tämä pahus pitää heittää ulos. Mutta nyt Messialle sanotaan näin. Hallitse vihollistesi keskellä. Sitten kun Herra tulee ottamaan vallan Messian tullessa, sitten hän tuomitsee jakeessa 6 pakanat, ruumiita viruu kaikkialla, hän murskaa päitä laajalti. Mutta tämä pappeushallitus onkin erilaista. Kun hän hallitsee pappina, niin se on, että hän hallitsee vihollisten keskellä. Se niin kuin näyttää, ne viholliset on vielä siinä, ei saada selvää, näkyvää, nopeaa voittoa. Mutta hän hallitsee. Mitä hallintaa se on, kun viholliset on siinä ympärillä? Tämä on sitä merkillistä hallintaa. Se on sitä pappeuden hallintaa. Se on sitä armon hallintaa, jossa asiat, viholliset voitetaan, mutta toisella tavalla. Se on sitä samanlaista, mikä on täällä psalmissa 23. Tämä on sitä samaa pappeushommaa, sitä pappeuspöytää, jae 5. Sinä valmistat minulle pöydän minun vihollisteni silmien eteen. Maistuuko se ruoka niin hyvältä, kun ne viholliset on siinä pöydän lähellä tiirailemassa, miten sitä syödään tätä armoruokaa? Eikö ne pitäisi heittää sinne kilometrien päähän? Se ei toimi tällä tavalla. Tämä pappeusruoka toimii sellaisella salatulla tavalla, että se vihollinen olkoon siinä, ei sitä heitetä siitä heti pois. Ne kiusaajat ja kiusaukset voi olla siinä lähellä, mutta meillä on tässä pappeusravinnossa se voima, joka hallitsee, jossa himot ei meitä voita. Kiusaukset, vaikka ne on lähellä ja huutaa korvaan, ne ei saa yliotetta, koska tämä ruoka on vihollisten silmien edessä. Tämä ei mene sillä tavalla, niin kuin maailman homma menee. Jos viholliset saa katsella, kun meidän päävoidellaan öljyllä. Millä öljyllä? Sillä papillisella öljyllä. Se on vielä vahvempaa kuin se kuninkaallinen öljy, missä on Messiaan ristin työn voima ja ylösnousemusvoima, ystävät. Ja minun maljani, siinä maljakin vuotaa yli. Ja se malja on se ylitsevuotavuus, mikä vuotaa sitä yli, se mistä tulee voima palvella muita. Tämä on se malja. Otetaan sitten, mennään vielä toisen korintolaiskirjeen. 12. luku ja sen ensimmäiseen jakeeseen. Jos joku joltakin tuntuu siltä, että nämä kiusaukset ja vaivat on liian kovat joskus, niin silloin täytyy katsoa, millä tavalla hän hallitsee vihollisten keskellä. Tämä pappeushallitus on se, joka täytyy ensin käydä läpi. Ja sen jälkeen tulee kuninkaallinen hallitus. Tästä ei kuulla paljon, mutta täällä oli semmoinen saarnaaja aikanaan, se Johannes Vasius, joka siitä paljon saarnasi ja
minä olen tästä seminaareista, tästä aiheesta kuullut paljon, mutta se Vaasios täältä, se kun kävi läpi sen, oliko se 3 vai 5 vuoden pimeyden vaiheen elämässä, niin kun se tuli siitä ulos, niin se ymmärsi tämän pappeushomman. Vaikka se ei niin paljon sanonut, mutta sen sanoissa oli painoa. Mutta Paavalin sanoissa on se paino. Toinen Korintolais 12.9. Jakeet 8 ja 9. Ja tämä oli se listin lihassa. Meidän se mennä väärinpäin, listin pihassa. Siis listin lihassa. Pistin lihassa. Juuri näin. Tämän tähden jaan 8, minä olen 3. rukoillut Herraa erikoisen voimakkaasti, että se erkanisi minusta. Et Paavali, kun sen ymmärryksen mukaan, mikä hänellä oli, ja sen kokemuksen mukaan, niin hän on ollut sitä kuninkaallista hallitusta ennen tätä papillista. Eli että viholliset heitettäisiin niin kauas kuin mahdollista. Mutta tämä papillinen hallitus on se, hallitse sinä niin kuin istuma-asennosta käsin vihollisten keskellä. Se tehdään istuma-asennosta käsin, levosta käsin, näiden lävistettyjen käsien kautta. Ja tästä käsin Paavali sai ohjeen, ja 9, hän sanoi minulle, minun armossani on sinulle kyllin. Tämä ei ole halpa armo, se on Golgatalla kalliisti ostettua armoa, joka toimii. Mä en pidä siitä sanasta, kun puhutaan halvasta armosta. Armo on erittäin kallista, ja mitä paremmin sen hinnan ymmärtää, niin sitä enemmän me rakastetaan vanhurskautta ja vihataan vääryyttä. Mutta sitä hintaa pitää ajatella. Armo on meille ilmaista, kun se on maksettu. Se on ilmaista. Mutta siitä maksettiin kallis hinta ennen kuin se tuli ilmaiseksi. Tästä se puhui, se eilen illan puhuja niin elävästi. Mutta minun voimani tulee täydelliseksi heikkoudessa. Ahaa! Tämä onkin sitä pappisvoimaa. Sitä voidaan kerskata heikkoudesta, että Messiaan voima asettuisi minun asumaan. Nyt mennään vielä hetkeksi takaisin psalmista 10. Tällä pappeusvoimalla hallitaan vihollisten keskellä, ja tämän pappeusvoiman kautta Israelin kansa, se on se sinun kansasi jakeessa 3 tulee vapaaehtoiseksi, alttiiksi. Jumala on osoittanut 2000 vuotta tätä pitkämielisyyttä, alttiutta Israelin kansaa kohtaan. Ja siitä nousee tämä pappisjoukko, joka on ensin se 144 000, joka nousee siellä sitten ylös, se on siellä ilmestyskirjan luvussa 14, joka laulaa tässä alttiuden hengessä, mutta me ei mennä näihin yksityiskohtiin. Tästä jakeesta tulee se sinun voimasi päivänä, se ei ole sotaan lähdön päivänä, vaan sinun hajille. Sillä on kyllä sodan kanssa tekemistä, mutta se on tarkemmin sinun voimasi päivänä. Pyhässä ja tässä se on pyhä asuja tässä kauniissa kirkkauden asussa. Sinun nuori väkesi nousee eteesi niin kuin kaste aamuruskon, ei helmasta, vaan kohdusta. Siinä on se synnytys, jos tämä pappeus synnyttää Israelin esikoisjoukon, niin kuin se on synnyttänyt ristikansan koko maailmasta. Ja sitten Herra sanoo vielä tässä sen, että sinä, Herra, on vannonut eikä kadu, sinä olet pappi iankaikkisesti, Malkitseedekin järjestyksen mukaan. Tätä pappeutta ei Messialta koskaan oteta pois, eikä tätä pappeuden lepoa. Mutta nyt kun hän tulee hevosella ratsastaa tänne, hän ei tarvitse muuta kuin suunsa henkäystä käyttää. Koska Herra itse on tässä Messiaan suun henkäyksessä.
Isän voima on tässä Messiaan suun henkäyksessä. Eli tämä ensimmäinen, ensimmäinen sota on tämä pappeuden sota. Jos viholliset näyttää olevan lähellä, mutta ne voitetaan sisältäpäin armon voimalla. Mä toivon, että tämä lohduttaa jokaista väsynyttä. Amen. Mutta sitten kyllä tämä maailmantilanne täytyy käsitellä. Ei se tähän jää lopullisesti, että kaikki tämä pahuus jää tänne vallalleen, kun tämä ohjelma on käyty riittävän pitkälle ja tämä astinlauta on valmis. Ystävät, se on jo melko valmis. Minusta näyttää, että se on jo ihan valmis, tämä vihollisten astinlauta. Silloin isä alkaa toimia. Ja 5. Herra on sinun oikealla puolellasi. Hän musertaa kuninkaat vihansa päivänä. Nyt isä on vihainen siitä, että poikaa hänen kasvojansa vastaan syljetään. Maailma sylkee, pilkkaa, ristiä, luomistyötä. Joku vielä voi kääntyä. Homoilustakin ihmisiä voi kääntyä. Kaikissa synneissä voi joku vielä kääntyä. Pilkkaaja voi kääntyä. Varas voi kääntyä ja lopettaa sen ja saada kaiken anteeksi. Vielä voi kääntyä, mutta se hetki kun tulee, kun astinlauta on valmis ja vasara tulee alas, silloin käy näin. Hän tuomitsee pakanat. Silloin isä puolustaa poikaa. Ja pojan suun henkäyksessä on se voima. Ruumiita viruu kaikkialla, hän murskaa päitä laajalti maan päällä. Tämä ei ole kaunis kuva, tämä on niin kuin eilen illan puhuja sanoi, horror movie, kauhuelokuva. Niin, mutta Jumala teki kaikki mitä voi tehdä. Sen enempää ei voi tehdä. Ensin oli tämä pappeuden taistelu, se tapahtui sillä tavalla, että vihollisten keskellä hallittiin ja sitten hallitaan kaikkialla. Ja päätetään tämä tällaiseen vähän valoisampaan kuvaan. Kun me luetaan, kun tulee 666, Jumala voittaa sen luvulla 777. 7 sinettiä, 7 pasunaa. Ja 7 maljaa. Näistä olisi paljon sanottavaa. 666 voitetaan 777. Ja mitä nämä 777? Nämä on ne suuret luudat, jotka puhdistaa häälattian. Siitä on kysymys, ja voiko siitä olisi paljon sanottavaa. Tässä ei ole kysymys muusta kuin häihin pääsemisestä. Roskat täytyy puhdistaa. Sama Jumala, joka rakastaa syntistä loppuun asti, mutta sitten kun ei halua mennä paholaisen puolelle, niistä tulee sitä roskaa, joka täytyy puhdistaa. Ja sitten alkaa häät. Mutta tämä viimeinen jae olkoon meille lohdutuksena ja tähän päätetään. Jae 7. Hän juo purosta tien varrella. Kuka? Messias. Sen tähden hän kohottaa päänsä. Jos joku on väsynyt, kokee, että matka on pitkä, pitkälti on vaellettu, väsyttää. Niin kuin Messiaskin juo purosta ja se hänen kansansa ylistys. Se, että hänen kansansa, se esikoisjoukko, hänen sanoo hänelle, että me ollaan sinun kanssasi. Se on sitä puroa, josta hän juo. Niin kuin Jeesus sanoi syntiselle naiselle, tai samarialaiselle naiselle, anteeksi, anna minulle juoda. Ja sitten näitä ihmisiä tuli hänen luoksensa, joita hän sai palvella. Se oli hänelle sitä juotavaa. Hänellä on kaikki. Hän on veden lähde, mutta tämä yhteys sydämeltä sydämelle, tämä lävistetty Messiaan yhteys on hänelle sitä juotavaa.
En tiedä, mistä purosta sinun tarvitsee juoda, mutta se on tätä pappeuspuroa, josta lähtee se voima. Tätä ristin voittoa, ylösnousemuselämän voittoa, jos me ei nähdä aina niitä vihollisia kaukana. Velalliset tulee meidän ovea kolkuttamaan, maksakaa mitä olette velkaa. Kaikenlaiset haasteet tulee päälle. Hän hallitsee vihollisten keskellä. Tämä on sitä puroa, mistä me nyt juodaan. Ja kun me kohta saadaan se ylösnousemus ruumissa, tempaus tapahtuu. Ja sitten tullaan hänen armostansa tänne, kun saamme hänen armossaan pysyä hänessä, niin että saisimme olla voittajia joukossa tästä puhun. Niin sitten me nähdään, että kaikki pannaan tämän alle. Täten meillä on se astinlauta, joka on isän astinlauta täällä ollut, mutta pojan astinlauta on ne viholliset. Mutta tässä pappeudessa on se Matee, se Sionin sauva, joka on hänen kansansa sauva. Ja se Matee on sama sana kuin heimo. Täten tähän tulee se pappeusheimo, Messian pappeus, jonka kautta hän alkaa jo täällä vaikuttaa. Juokaa, ystävät, tästä purosta. Herra antaa sitä puroa. Siten me saadaan nostaa päämme, niin kuin Messias. Hän on meidän päämme nostaja, silloin kun me ei itsekään sitä jakseta nostaa. Silloin kun me ollaan kaikista lähellä voittoa, silloin taistelu on tiukin ja kuumin. Tässä purossa on voima. Tämä puron lähde tulee sieltä valtaistuimen alta. Tällä lohdutetaan sydäntämme Jeesuan vapahtajan nimessä. Amen.